Tämä seuraava juttu, tämä on semmoinen, mitä mä oon kauan pyöritellyt. Tämä syntyi itse asiassa korona-aikaan, mä muistan sen. Ja mä en nyt tietysti halua sitä korona-aikaa enää hirveästi muistella. Mutta silloin korona-aikaan, sen mä muistan, että silloin oli aikaa. Silloin olisi ollut aikaa tietysti lukea ja sivistää itseään tai tehdä lihaskuntotreeniä. Joo, täältä näyttää mun lihaskuntotreeni. Mutta silloin oli aikaa myös kehitellä tosiaan uutta taikatemppua. Leikkiä tämmöisillä numeropalikoilla kotona. Joo, näin mä vietän vapaa-aikaa himassa, eli ei ole ihme, että en ole löytänyt tyttöystävää. Mutta mä kuitenkin keksin siis, tässä on jotain. Siinä on numeroita 1–4 alhaalta ylös. Näkyykö ne sinne? Katsomaan ne numerot. Hyvä. Ja sitten on tämmöinen putki, millä ne voi peittää. Mä en tiedä, voiko mikään oikeasti olla mielenkiintoisempaa kuin tämä. Niin voi esimerkiksi sote-uudistus tai moni muukin asia. Mutta sitten myös se, että kun napsauttaa sormia, niin 4 onkin alhaalla ja 1 ylhäällä. Joo. Okei, mä tiedän, tämä meni vähän nopeasti. Tämä oli vähän hämmentävää, mä tiedän. Teitä ei kiinnosta, mä tiedän, mutta tehdään tämä silti uudestaan. Eli 1 alhaalla, 4 ylhäällä. Sitten ei mitään muuta kuin sormien napsautus. Ja ne maagisesti järjestäytyy uudestaan, joo. Silloin korona-aikaa tosiaan esimerkiksi korostui ja välillä muutenkin elämässä tulee väkisinkin hetkiä aina, tai silloin tällöin hetkiä, kun tuntuu, että asiat on vähän niin kuin sekaisin. Mutta mä oon aina koittanut pitää elämässä semmoista mottoa, että asioilla, niin niillä on aina loppupeleissä tapana järjestyä. No. Eikä se järjestys, ei se tarvitse olla aina mikään semmoinen niin kuin kaikille tuttu tai kaikille sama. Esimerkiksi 1, 2, 3, 4 tässä tapauksessa, kunhan se itse tuntuu hyvältä. Ja mä ajattelin, että demonstroidaan tätä, tehdään noista 4 numerosta niin sattumanvarainen järjestys. Ja tehdään se niin, että huutelette kohta noita numeroita 1–4 ja mä kirjoitan niitä tänne putkeen, aina alhaalta ylös sitä mukaan, mitä sanotte. Niin näin saadaan siis sattumanvarainen järjestys käyttämään noita 4 numeroa. Eli 1–4 joku numero, huutakaa ensin. 4. No niin, aloitetaan siitä. Eli 4, sitten 3. 1. Sitten, niin no joo, se on se 2 tietysti. Yes. Eli 4, 3, 1, 2. No, näin saatiin siis tänä iltana varmasti ainutlaatuinen ja sattumanvarainen järjestys. Ja mä koitan pistää nämä palikat mahdollisimman eri järjestykseen. Että ei täsmää, ei täsmää, ei täsmää, ei täsmää, ei täsmää. Mutta niin kuin mä sanoin, mä koitan uskoa, ja toivottavasti tekin koitatte uskoa siihen, että asioilla, niillä on loppupeleissä tapana järjestyä.